Jos mä tässä... Esittelen itse. Joo, eli tosiaan mä oon Jari Natunen ja mä oon biokemisti ja mä olen opiskellut biokemiaa Helsingin yliopistolla. Jos Jari vielä sanoit, että mitä näistä... Se oli... Otat aikana pystyksessä ja sitten se Ja mä olen tutkinut metaboliaa ja myös raskasmetalleja tietyn määrän ja biokemistin osaamiseen kuuluu tällainen biologiset vaikutukset mitä näillä aineilla on. Ja tosiaan tässä oli kritiikkiä, ettei saisi puhua näistä olemassa olevista kaivoksista, mutta ne on se ainoa esimerkki, mikä niin kuin on tästä prosessista, koska tämä prosessi, mitä tässä on kuvattu, niin kuin te tuli esille, niin se on täysin fiktiivinen, eikä se toimi. Ja sillä tavalla ei voi kaivosta käyttää, että se on jokaiselle sellaiselle, joka on siihen asiaan perehtynyt, niin se on täysin selvää, että jos tästä lähdetään, että Jos sitten mitataan tästä, niin kun jos ajatellaan, että mitä vaikutuksia on jo tullut tämmöisestä pienestä louhoksesta, niin siitä voidaan myös sitten arvioida, että mitä voi isommista tulla. Tässä niin kun vaikka ensimmäiseksi on ollut keskustelua näistä uranin määristä. Tämä on tietysti, että se riippuu siitä, että miten mitataan ja kuka mittaa. Mikä on sen tuloksen ilmoituksen motiivi ja tarkoitus. Mutta tätä on mittailtu jo aikaisemmin ja välillä sitä säteilyä näkyy ja sitten jos on tarve, niin sitten sitä ei ehkä sitten näy. Mutta näitä sen suoran tällaisen gammasäteilymittauksen lisäksi, niin niitä voidaan kemiallisesti määrittää niin kuin kaivosyhtiö myös tekee. Tässä on otettu sieltä louhokselta niin pieni näyte semmoisesta isosta lohkareesta, joka saa tämän Geigerin gammamittauksen niin kuin rätisemään. Sitten täällä on tämä uraani niin kuin tällaisena kemiallisena alkuainemäärityksenä ja pitoisuus on 128,000 milligrammaa. Eli 128 grammaa per kilo. Eli siinä näytteessä ensimmäisessä, mihin sitten täällä paikallinen harrastajageologia vasaransa napautti, niin oli melkein 20% uraania. Ja se on aika hyvä suoritus tämmöiseltä amatöörigeologilta tai ehkä ensimmäisestä näytteestä. Sitten mitattiin alfa-aktiivisuus ja kun se täti, joka siellä laboratoriossa niitä tuloksia ottaa vastaan, niin sanoi, että nyt meille tuli pieni ongelma, kun se numero ei mahtunut siihen riville, kun se oli niin pitkä. Sitten se kirjoitti sen tänne alas. Tässä on nollia on 5 kappaletta ja siinä on 127. Eli se on 12,7 miljoonaa becquerelia kilossa. Ja sitten mennään seuraavalle sivulle ja katsotaan, mitä se tarkoittaa. Eli tosiaan tästä löytyy 19% uraania. Ja tästä voidaan laskea, että paljon becquerelia on tuommoisessa määrässä uraania. Ja niitä on tämmöinen 4,7 miljoonaa. Se kokonaisuusaktiivisuus oli noin, ja siitä jää jäljelle sitten 8 miljoonaa. Tämä on tällainen luonnon laki, että kun sulla on uraania, niin se hajoaa sen tytäraineeksi, ja se on hajonnut siellä kiven sisällä niin kuin miljardeja vuosia, tai satoja miljoonia vuosia, ja ne aineet on kaikki siellä. Ja näin pitää olla. Se on se fakta. Ja tässä nyt on demonstroitu sitä faktaa, että tässä tapauksessa niistä becquerelleistä, niin ehkä 2/3 oli sitten niitä tyttäriä. Tässä tänä alfa-aktiivisuuden, siellä on myös sellaisia, jotka säteilee beta-säteilyä. Nämä alfa ja beta on tällaisia hiukkassäteilyjä, eli
se gammasäteily on sellaista, joka tulee sieltä maasta ja pidemmän matkaa, mutta nämä on sellaisia, että jos sä syöt sen aineen, joka säteilee näitä hiukkasia, niin se alfasäteilijä on sellainen, että kun se on solussa, niin sen räjähdyksen kantama on suurin piirtein sen solun mittainen, ja se pommi, panos, mikä se ammus, mikä sieltä tulee, niin se on tämmöinen heliumydin alfapartikkeli. Se on isompi ja se aiheuttaa paljon tuhoa. Ja sitten se toinen hiukkassäteily on beta, ja se kantaa pidemmälle, mutta sitten ammus on elektroni, niin se on pienempi. Ja täällä tosiaan sitä alfasäteilyä sitten oli. Ja tässä voi sitten järjestää tämmöisen pienen geologikilpailun, että on Dragon Mining Oy, ja se on kairannut kymmeniä kilometriä sitten tuolla kalliota, ja tämän yhtiön ennätys on sitten 14 400 ppm siellä juomasuolla, ja tässä näytteessä oli sitten 13 kertaa enemmän, että ilmeisesti niin kun sitten nämä geologi-ilmoitukset, niin ne sitten lasketaan jotain isompaa määrää tai laimentumista kohden, että ehkä tämä ei ole ihan reilu vertaus, myökyttelee kaivoksen johtaja siellä, että kaivoksen johtaja ehkä pystyy tekemään 50%, jos se haluaa. Joo, okei. Okay. Joo, ja mennäänkö eteenpäin? Tosiaan niin tämä uraanipitoisuus on siellä ollut siellä maaperässä suojaavan maakerroksen alla, mutta kun se on koeloudittu silloin 90-luvulla, niin nämä uraanilohkareet on tullut sinne maan pinnalle. Ja tämä kaivosyhtiö pyrkii tekemään samaa suuremmassa mittakaavassa siirtämään nämä uraanit sinne rikastuksien takasoliin. Siitähän ne jätteeksi jää sitten. Tämmöistä tämä on esimerkki tapaus, minkälaista tavaraa sieltä voi löytyä. Mutta mennään jatketaan eteenpäin. Joo. Ja tosiaan, niin kun se on siellä kivessä, niin, ja sit siellä on näitä sulfiidimineraaleja, niin se tarkoittaa sitä, että kun se on metalli ja sulfiidi ja sitten vettä ja happea, niin sitten syntyy rikkihappoa ja se liuottaa metalleja ja sitä sanotaan rapautumiseksi, että ne irtoaa sieltä kiven pinnasta. Ja nämä on hyvin, hyvin voimakkaita aineita, että esimerkiksi poloniumille ja radiumille on sellainen raja kuin 0,1 tämmöistä becquerelia per litra. Ja äsken näitte, että niitä esimerkiksi siinä kivessä oli 8 miljoonaa, että jos se rapautus, niin siinä saastuisi sitten 80 miljoonaa litraa. Ja taas ympäristöturvallisuuden kannalta tämä uraani, jos ajatellaan tämmöistä ympäristönormia 0,1 mikrogrammaa litraa, joka esiintyy EU-dokumenteissa, niin se olisi jo semmoinen keskikokoinen järvi sitten, jota pystyisi saastuttamaan niin yhden semmoisen kilomurikan kiven rapautumistuotteen. Sitten seuraava. Joo, eli sitten mennään vesinäytteisiin, ja me koetettiin, mitattiin pinnasta ja sitten syvempää, se näyttää siltä, että mitä eri kohdista ja miltä syvyydeltä mittaa, niin sillä on vaikutusta siihen tulokseen. Ja me saatiin sitten tämmöinen, me pystyttiin saamaan sen näytepullon 2-3 metrin syvyyteen, ja siellä se korkein uraanipitoisuus on 94 becquerelia, mikrogrammaa per litra, joka becquerelinä on tuommoinen 2,5. Tämä pitoisuus, että jos meillä oli se ympäristölaatunormi, niin tämä on melkein sitten 1000-kertainen pitoisuus. Et jos siihen verrataan, ei se niin kuin sitten juomavedeksikään kelpaisi, jos puhutaan kemiallisesta myrkyllisyydestä, että siellä ne rajat on joko 15 tai 30 mikrogrammaa per litra, että se on muutaman kerran siitä yli. Ja sitten mitattiin tätä alfa-aktiivisuutta, ja siitä näkee sitten, että näitä tyttäriä oli siinä näytteessä sitten 5 becquerelia. Ja tosiaan siellä niillä on vesissä rajoja, ja jos haluttaisiin tehdä niin kuin näiden radioaktiivisten vaikutusten arviointia, niin silloin voisi sanoa, että nämä pitäisi myös määrittää, ja niillä on terveysvaikutuksia.
Ja se on, että ne riskit on suurempia sitten lapsille, koska se vaikutus on painokilon suhteessa. Sitten tässä vois vielä jatkaa sitten, että jos haluttaisiin selvittää se jakauma, niin voitaisiin ottaa isompia näytteitä. Ja uraanilla niin ihmisellä on tämmöinen saantisuositus tosiaan, että 0,6 mikrogrammaa per painokilo per päivä. Eli jos meillä on pieni lapsi, joka painaa vaikka 5 kiloa, niin se saa ottaa 3 mikrogrammaa, mutta jos on 100-kiloinen äijä, niin sitten sitä voi vetästä 60 mikrogrammaa. Ja se on niin kuin, että jos se pitoisuus siinä vedessä on sama, niin ihmiset kuitenkin juo suurin piirtein saman luokan määrän vettä. Euroopassa tätä ei ole niin tarkkaan tutkittu, mutta Japanissa ja USA:ssa niin on tiukemmat normit sitten lasten turvallisuudesta. Sitten on mielenkiintoinen asia, että sen vedessä olevan aineiden lisäksi, niin siellä louhoksen pohjalla on sedimenttiä. Ja me tehtiin tämä sillä tavalla, että me tömäytettiin se pullo sinne pohjaan ja annettiin pulputa sillä tavalla, että siinä pohjalla, että se imasi sitten sitä herkkäliukosta sedimenttiä sinne pulloon. Ja sitten se annettiin laskeutua ja sentrifugilla erotettiin se sakka sieltä ja sitten tätä sakkaa on mitattu. Mitattu sitten, että mitä siinä sakassa on. Ja siellä niin kun on sitten 1,5-3 kertaa tämmöinen säteilyjätteen määrä tätä uraania. Tämä niin kun sitten taas voidaan laskea, että jos se sedimentti liukenisi happamissa olosuhteissa, niin se voi saastuttaa hyvin paljon, tai jos olisi pohjaeläimiä, jotka siihen sekaantuisi, niin se olisi ikävää. Ja tämä on aivan vastaava tilanne, kun siellä Oriveden kultakaivoksella, eli sieltä niin kuin tässä kerrottiin, niin oli uraania nähty ja sedimenteissä, ja se on ihan saman luokan pitoisuus, ja samoin niin kuin Talvivaaran näissä puroissa, siellä on kun se Talvivaara vuoti silloin, niin siellä laitettiin kalkkia ja saostettiin uraania, niin siellä on mitattu samanlaista, osa siitä pilaantuneesta maasta on poistettu, mutta se prosessi on edelleen kesken ja ne saastuttaa siellä ympäristöä. Sitten tämä tytäräinen määritys voisi olla kanssakin kiinnostava näistä, että se ehkä sitten tulee seuraavassa osassa, mutta jatketaanpa eteenpäin. Sitten vedestä, niin sieltä voi mitata tosiaan koko joukon raskasmetalleja, niin kuin Rambolkin kertoo mitanneensa. Ja Rambol sitten sanoi, että tämä on niin kuin se malli siitä kaivoksesta tai sen hulevesistä tämä louhos. Ja mä en tiedä sitten, että oliko se Rambol huomioinut tosiaan, että siinä louhoksessa oli sinne pohjalle saastunut sitten merkittävä määrä sitä uraanista. Että ehkä heidän kanssa kannattaa keskustella tästä asiasta. Ja sitten näitä raskasmetalleja on myös vedessä ja sakassa. Ja suurin koboltin pitoisuus, niin saatiin todella en sieltä syvemmältä, niin väkeviä pitoisuuksia, että melkein 2 mg litrassa. Ja esimerkiksi pohjavesinormi niin on tuhannesosa tästä. Ja se on se louhos yhteydessä pohjaveteen samalla tavalla kuin se louhosjärvi, joka siitä jäisi jäljelle, jos siitä tehtäisiin iso kaivos sitten ja poistettaisiin kalliota enemmän. Ja siellä on pinnalla pienempiä pitoisuuksia ja tässä yvassa on sitten tällainen. Ja meille tässä on pari kertaa lupailtu, että kaivos kertoisi ne, toimittaisi ne datat, joita on mitattu, niin ne mittaustulokset, mutta ei olla vielä saatu, mutta toivotaan, että jos nähtäisiin, että voitais tarkemmin vertailla näitä tuloksia. Sitten täällä on tämmöinen nikkeli, joka on säädelty raskasmetalli, ja me saatiin sieltä syvemmältä niin 115 mikrogrammaa litra. Ja EU on ottanut hyväksynyt tämmöisen uuden rajan 4 mikrogrammaa litra. Se on hyväksytty tänä keväänä ja Suomen pitää vahvistaa se parin vuoden kuluessa.
Ja jos olisi tehty reilusti tämä hyvä, niin tästä olisi voinut kertoa. Eli se olisi voinut siinä hyvässä huomioida, että siellä hyvässä on käytetty 20 mikrogrammaa, joka on lähellä nykyistä lainsäädännön normia. Mutta kaivos ei nyt ole tänä päivänä valmis, eikä se ole 2 vuoden kuluessakaan. Ja silloin, kun on tiedossa tällainen normi, niin et ehkä tämä oli silleen, että siellä oli sitten Rambolissa oli vähän nukuttu, kun oli ilmoitettu uusista säännöistä tai tulevista, tai sitten se oli jäänyt jotenkin sitä pois. Mutta kun nämä molemmat luvut laskee yhteen, että minkälainen ero tästä saastumisesta tulee, jos sitten katsotaan tätä väkevämpää pitoisuutta, niin tästä esimerkiksi tulisi semmoinen 72 kertaa, että sitten kun puhutaan siitä sen seuraavan järven pitoisuudesta ja seuraavan järven siinä hulevesitilanteessa, niin se voi ihan hyvin, yhtä hyvin kuin se Rambolin ilmoittama tulos, niin se voi myös olla 72 kertaa enemmän, tai se voi olla jotain muuta, 100 tai 1000 kertaa, mutta kuitenkin, että merkittävästi. Että ne on pieniä lukuja, mitä Rambol on saanut sitä louhoksesta, mitä on käytetty pohjana siihen, miten on laskettu niiden järvien luvut. Ja tosiaan, että siinä niin sanotussa hulevedessä, niin siinä on kaivoksen kuivatusvesiä, ja ne on tyypillisesti pahoja niin kuorivedellä. Ja siellä on että Dragon Mine koettaa orivedellä puhdistaa sitä kuivatusvettä, ja silti siellä on raskasmetalleja milligrammoja litrassa. Että tää on niin kuin aika lottoa tää. Näiden lähtöarvojen ottaminen, mutta tässä on sattunut sitten aika hyvä tuuri sitten tälle niin kuin tälle kaivosyhtiölle tässä valinnassa. Ja tosiaan niin kuin tästä vanhasta louhoksesta niin tämä ennustaminen, niin se on aika summittaista, ja ne pitoisuudet on myös sitten, että kuka mittaa ja missä tarkoituksessa. Ja sitten mennään eteenpäin, että sitten siellä on muita metalleja. Ja täällä oli jo mainittu, että nämä on nämä yleiset metallit, ja tosiaan niin kuin rauta, niin totta kai se pitää olla hyvässä, ja niin kuin se on nykyään ympäristöluvissa kanssa, niin sen vaikutukset ja pitoisuudet, se on tietysti, että näissä mittauksissa nyt sitä ei kauheasti nähnyt, niin sitä ei näy siellä, mutta meillä on myös 10 milligrammojen rautatuloksia sieltä syvemmistä näytteistä, että siinä niin kuin tulee 1000-kertaisia eroja näihin kaivoksen datoihin. Hyvä datoihin, että ilmeisesti se kaivos vastaa sitä datasta, että konsultti tekee ja sitten keskustellaan viranomaisten kanssa. Ja alumiini tappaa kaloja happamassa olosuhteissa, että jos se päästö on hapan, niin silloin erityisesti ja aika pieninä määrinä ja myös sen lähtöpitoisuudet, niin se riippuu siitä, että miten se on valittu, että onko se valittu oikein prosessin ja niin kuin se, että jos sitä ympäristölupaa varten, niin se miten se määritetään se lähtöpitoisuus, niin sitten tehdään prosessitesti ja tehdään liuotuskokeita, ja niistä saa parempia arvioita suhteessa siihen oikeaan malmiin. Ja ilmeisesti tämä on nyt tämä hyvä tullut vähän sellaisessa vaiheessa, että tätä prosessitietoa ei ole vielä ollut tarpeeksi, että tässä olisi ehkä kannattanut selvittää sitten ne oikeat pitoisuudet, niin sitten voitaisiin puhua oikeista vaikutuksista. Ja mangaani, se on myös nämä on Talvivaarassakin yleisiä aineita, ja tälläkin on luparaja nykyään Talvivaarassa. Niin mangaani, siitä on THL sanonut, että se on niinku lyijyn kaltainen aine nykyään, että se on lapsille vaarallinen ja sillä on sen rajoja ollaan tiukentamassa. Ja jos sitä on vesistössä paljon, niin sit se on uhka esimerkiksi pohjavedelle. Ja erilaisia raskasmetalleja nähdään ja osa on hyvin myrkyllisiä ja osa on luvanvaraisia ja kaikkia noita ei nyt tässä yvassa löydy, että sitten olisi hyvä niin kuin nähdä, että mitä on selvitetty oikeasti ja miten tarkkaan. Ja se mikä varmasti siellä on niin, tai niin kuin mikä on hyvin ikävä asia on, että tässä mä olen lukenut pöytäkirjoja, jossa yvässä on ollut seurantaryhmä.
Ja tuota, siellä on luvattu, että tällaisia asioita selvitetään, nämä harvinaisia maametalleja, jotka on kaivoksen yksi mahdollinen tuote. Ja tuota, ne on vesistössä vaarallisia ja niillä tunnetaan vaikutuksia ihmisiin, kun on Kiinassa rikastunut ravintoketju ja siellä on myrkyttynyt ravintoketju, ne kertyy. Ja tota, on musta aika käsittämätöntä, että tällaiset asiat jätetään selvittämättä. Ja niin kuin silleen, että me ollaan oikeasti me ollaan nähty niitä vesissä. Ne on vesiliukoisia, ne on täällä sitä, ne on sitä Orivedellä ja ne on sitä Talvivaarassa. Et tosin tää on tällainen uusi asia, että tota, mut kun se mainitaan kaivoksen tuotteissa, niin se on niin kuin semmoinen triviaali asia, mikä olisi pitänyt katsoa. Ja seuraava. Niin sitten on sedimentissä metalleja, että esimerkiksi niin tota, tämä yleinen metalli koboltti, joka on mikrogrammapitoisuutena vaarallinen, niin sitä siinä sedimentissä oli tota ongelma, että on tällainen ongelmajäten raja, pilaantuneen maiden raja, niin tämä menee heittämällä yli sellaisista. Ja tota, sitten nikkeli niin tota, se on kanssa tuommoisella tota sedimenttiläjitysohjeen rajalla. Ja sitä lantaania esimerkiksi näkyy, sitä harvinaista maametallia ja siellä on joukko raskasmetalleja, jotka on kohonneet tämän koelouhoksen sedimentissä. Sitten mennään näihin kasvinäytteisiin. On tota, tosiaan niin me mitataan nyt tätä alfasäteilyä, joka oli tota se lyhyen kantama hiukkassäteily, joka on sen solun vieressä, jossa atomi räjähtää ja päästää tämän tota heliumydinytimen, niin se voi aiheuttaa perimävaurioita. Ja tota, nämä tota radioaktiiviset aineet, niin ne on syöpävaarallisia aineita ja tota, sen takia ne olisi pitänyt käsitellä tosiaan näissä luvissa. Ja tota, on tällainen kuin vesinäkin sammal, joka kasvaa vedessä ja sitä käytetään sitten tämmöiseen metallisaastumis- ja radioaktiivisen saastumisen tutkimiseen. Ja tota, sitten tässä tämä näytteenotto meni jo sieltä louhokselta pois, että siinä ei nähty kasvaa mitään, mutta siellä on sellainen ikään kuin jonkunlainen saastusallas, missä se virtaa seuraavaksi. Ja siellä niin tota, tässä näkin sammaleissa sitten havaittiin tota todella mielenkiintoinen 128 000 pekkerelliä per kilogramma. Ja jos se 1000 oli tosiaan tällainen kansainvälinen säteilyjätenormi, niin tota, tässä on sitten 182-kertaisesti sen säteilyjätettä, tai jos verrataan niin kuin uraanin näihin tota, normeihin, niin kuin näitä uraanijätenormeihin, niin se on sitten 7 kertaa sellainen. Eli tota, hyvin pahasti näyttää tämä kasvi sitten saastuneen. Ja tätä tytäräainekoostumusta, niin tota sitä tutkitaan, että tässä kasvimäärityksessä niin siellä on erilaisia menetelmiä, joita selvitetään. Ja mahdollisesti niin tota, tässä niin tota kannattaa jatkaa myös sedimenttitutkimuksilla ja seuraa. Eli tämä on se juoma, se on sen uraanilouhoksen käytännössä niin vieressä oleva suotokenttä. Sen pohjassa on tämmöinen vesiallas ensin ja sitten siinä on sellainen pikku penkere ja sen takana on sellainen kuiva allas ja siinä on näkin sammalta. Siitä se näyte. Ja se laskee. Seuraavana tulee suo, jossa on ojia ja sitten hangaspuro, joka laskee Pitkäjokeen. Yksi tarkennus tuohon vielä, että tuo oja, minkä takaa, niin sieltä tulee just tämmöinen maalta nouseva, joka on suoratusvesi ja tulee näitä joko tästä vanhasta koelouhoksesta tai sitten siitä seuraavasta. Eli siellä nousee, sieltä ollaan syksyllä aina näkyy, se pysyy sulana siellä, että sieltä nousee maalta vielä. Eli vesi suotaa läpi sieltä saastuneesta louhoksesta, vettä tulee läpi sinne ympäristöön. Koska eihän se, kun täällä sataa vettä koko ajan, niin ei se tule ylikään se, vesi pakenee muuta kautta. Ja se, tämmöistä ne kasvit sitten imee sen vedestä sitä uraania ja sen hajoamistuotteita, joka sitten säteilee alfaa tässä energiassa. Alfaa ja varmasti betaakin, mutta meillä täytyy näitä. Saako seuraavaksi? Hyvä. Mitä
käyri, sulla oli käsitys tuo siinä lähdetty hankkeen määrästä, onko vastaavia tuomioita? Tämä on oikein hyvä kysymys sillä tavalla, että näillä kaivoksilla on tämmöinen radioaktiivisen niin kuin perustilan selvitys ja sitä on esimerkiksi tehty Talvivaarassa ja muissa paikoissa ja siellä Talvivaarassa niin ne on jotain luokkaa 1000 ja säteilyturvakeskus ajattelee, että ne on normaalia taustaa, kun se on se mittaus tehty sen jälkeen, kun se kaivos on käynnistetty. Mutta mun mielestä muutaman tuhannen niin se voi olla jo kohonnut pitoisuus. Ja sitten Enon Paukka ja Vaara on tällainen Suomen ainoa uraanikaivos, joka koskaan on ollut. Niin siellä on mitattu noin 180 000 becquerelia niin kuin radiumia, että siellä sitten saattoi olla, että se kokonaissumma oli vähän suurempi, että mitä muita aineita siinä samassa oli mutta niin kuin verrattuna tämmöisiin ei uraanikaivoksiin, niin tämä nyt musta on lähempänä niin kuin uraanikaivoksen lukemaa kuin metallikaivoksen, että jos niin kuin niitä vertailee, mutta niin kuin nämä vertailutiedot on vähän vaikeasti saatavia, mutta se Paukka ja Vaara on mielenkiintoinen, jos haluatte sen raportin. Eikö se poro ole semmoinen, se kerää ihan kaikki nämä sitä mukaan, se syö? Ja siitä tulee jossain se pölyvaikutus, että jäkälän kautta. Joo, mä meillä on siitä, että palataan. Joo. Tässä vielä sillä tavalla, että Natunen muistia kannattaa sen unohdu, niin tähän pitäisi nämä näytteet, tämmöiset mittaukset ja näytteet uraanin hajoamistuotteet vedessä, kasveissa, ympäristössä ja sedimenteissä olla osa hyvää. Ja sitten myös kaikissa vaiheissa, kun se hyvää lukee, niin että miten ne hajoamissarjan tuotteet siellä levittää ympäristöä ja mitä riskejä ja ongelmia ne aiheuttaa. Niin kun se radiologinen perustilaselvitys ei ole osa hyvää, niin paikallisilla ihmisillä, päättäjillä ei ole niitä tietoja. Meillä on nyt nämä tiedot, mutta jos Tukki on tehnyt mittauksia, niin ne tiedot pitäisi olla osa meillä. Tässä ei ole hyvässä mukana, että me voidaan kaikilla olennaisilla tiedoilla lausua. Samalla tavalla kuin se syöniidiasia, niin tämä ei ole mukana. Ja kun esimerkiksi Natunen kysyi tätä Dina Solatietä, joka oli paikalla tämän säteilyturvakeskuksen aluejohtaja, niin kerropa mitä hän vastasi siinä. Niin silleen, että kysymyksessä on konsulttiraportti, jota ei viranomainen anna, että se on kaivosyhtiön omaisuutta, että sitten keskustelimme hyvässä yhteisymmärryksessä, että mahdollisesti se on saatavissa ja olemme siitä kiitollisia. Kaivosyhtiön johtaja nyökyttelee ystävällisesti, että tulkitsen tämän niin, että tämä saaminen on edelleen mahdollista. Ja saammeko sen me sen ennen kuin hyvä. Saako tehdä? Kuule vähän heikosti nyt. Saako tehdä yhden korjauksen tai pari? Tässä on hanke, en ole mikään vielä kaivoksen johtaja. Okay. Tämä on hanke vasta. Näin ja. Ei yllä johtoinen. No niin, että tämä on vasta hanke. Niin kuin tuossa sanotaan, mahdollinen kaivos, niin se ei ole ihan lähiaikana näin. Ja kyllä, kyllä me tulee ne väliaikaraportti tästä radiologisesta selvityksestä niin antamaan. Totta kai me ollaan... Se ei ennen kuin hyvä aika loppuu pois. Meidän pitää hyvä jatkaa, niin pitää kun me saadaan ne tiedot. Kyllä me tullaan antamaan se. Joo. Me ollaan saatu, me ollaan avoimia. Joo. Ei saako ne juomasuon mittaukset kanssa, jotka luvattiin, että ne juomasuon metallimittaukset... Mä sanon, mikä niin kuin se Stukilta pyysit näin tämmöistä. Joo, ja juomasuon metallimittaukset luvattiin kanssa kaupunginhallituksen kokouksessa. Että me toivotaan, että me saadaan ne kanssa, jos on avoin. Kiitos. Joo. Eikä periaatteessa, niin nämä on keskeinen elementti, puuttuu hyvästä kaikista kohdista. Nämä tiedot ja kuinka myrkyllistä tavaraa siellä on jo, niin tämähän kertoo, että mitä se tulee laajemmassa mittakaavassa olemaan vesistöille ja ympäristölle ja mitä muuta siellä. Että tämä pitää ottaa huomioon. Ja tosiaan kun se Stukki, joka mukaan pitäisi olla puolueeton asiantuntijaviranomainen, niin se toimii kaksoisroolissa kaivosyhtiön konsulttina ja asiantuntijaviranomaisena. Ja täälläkin oli konsultin roolissa, koska tässäkin konkreettisessa tapauksessa niin kun häneltä pyydettiin tietoja, niin hän ei kertonut sitä kysyjälle, tutkijalle eikä ihmisille
asiantuntija viranomainen kertoo avoimesti kaiken tiedon, niin hän meni kysymään kaivosyhtiötä, että saako hän kertoa olennaisen tietoja. Sama logiikka on sitten siinä radiologisessa perustilaraportissa. Se kaivosyhtiön johto, kun se on tilannut rahallisesti sen Stukilta, niin se katsoo, että mitä tuloksia he saa siellä ilmoittaa ennen kuin se tulee meille luettavaksi. Että muistakaa tätäkin raporttia, sitten kun Stukki tulee sen kanssa julki, niin se on kaivosyhtiön hallitus on päättänyt, että mitä siellä saa julkistaa. Ja mistä on mitattu, mistä otetaan näytteet, milloin ne on otettu, mitä analysoidaan. Tämä on tämmöistä peliä valitettavasti. Eikä se ole semmoista. Kyllä se vaan on. Tämä on eikä tähän ole mitään niin lainsäädäntöä. Lainsäädäntö on tämmöinen niin pitkään kuin Stukilla ja GTKlla on kaksoisrooli, että he voivat toimia asiantuntijaviranomaisena ja konsulttina. Samat henkilöt, jopa Dina Soatia esiintyy asiantuntijaviranomaisena ja sitten konsulttina kaivosyhtiöllä samaaikaisesti. Niin kuin täällä valtuustot salin tilaisuudessa ja voitte katsoa, Kuusamossa puhutaan Facebook-ryhmästä, niin sen videotallenteen, niin siinä Dina Soatia, kun häntä kysytään, että etkö sinä Estelin ja Jäävi kommentoimaan täällä, kun sinä olet taloudellisessa riippuvuussuhteessa kaivosyhtiöön, niin hän ei loppujen lopuksi sano yhtään mitään, on vaan hiljaa, vaikenee hämillään ja ei vastaa mitään, kun tietää itse vastauksen. Ja sitten siellä puheenjohtaja edystä, niin vaan jatkaa seuraavaan vastaan. Tämä pitää ottaa huomioon. Ja siksi paikallisten ihmisten pitää tehdä itse mittauksia ja puolueettomilla kansallisilla asiantuntijoilla, sertifioilla, koska me tarvitaan näitä tuloksia vielä lisää. Mutta ole hyvä, että on. Joo, eli se miten se lain mukaan menee tämä asia. Niin kuin näissä ympäristölaissa sanotaan, että jos on syöpävaarallinen aine, se on luvanvarainen, että sitä ei saa luontoon päästä ilman lupaa. Eli niin kuin käytännössä nämä radioaktiiviset aineet, niin ne on tunnetusti erittäin syöpävaarallisia, joten ne on luvanvaraisia. Ja silloin ne täytyy näissä luvitusprosesseissa selvittää, jos toimitaan asiallisesti. Tässä niin kuin se on, että mistä ne tiedot saa, että toivotaan, että tämä avoimuus olisi hyvä ja tosiaan, että kaivosyhtiö auttaisi meitä tämän viranomaisen kanssa tässä kohtaa. Ja sitten me voidaan tietysti, niin kuin sitten, jos sieltä tuntuu, että jotain puuttuu, ja me voidaan tätä omassa tutkimusohjelmassa sitten huomioida kanssa, että miten, mutta niin kuin nämä ELY ja AVI, nämä viranomaiset, jotka sitten säätelee tätä prosessia, niin kun me vedotaan lakiin, niin meitä pitää kuulla sen lain mukaan. Se on sitten, että jos ne viranomaiset on jossain kohtaa on epäonnistunut, niin toivon mukaan me pystytään vähän paikkaan. Yhdessä lyhyesti vaan kysyä, että kun on ympäristövaikutusten arviointi, niin onko se sillä arviointisanalla, kun tämä on tehty niin kuin mahdollisimman epäselvä sitä? Arviointi ihan vain arviointia. Mitkäs ne virhemarginaalit on niin kuin näissä arvioneissa? En osaa sanoa, että varmaan missä on sanottu, mikä se virhemarginaali on. Mutta tämä YVA, se on niin kuin Kovalaisenkin sanoi, että se on just tätä antaa tietoa tähän keskusteluun ja tähän näin. No onko se voi se olla niin, että tämä on vaan muodollinen, ja sitten lupaprosesseissa ruvetaan vasta ne asiat käymään läpi. Ja pitää muistaa, että kun Talvara opettaa, niin ympäristövaikutuksen arviointi on se paperi, jonka kanssa yhtiö menee hakemaan niitä lupia. Eikä näillä tiedoilla ne pyrkii hakemaan tälle lupia sitten. Tietenkin ne joutuu täydentämään kyselyihin ja muihin, mutta se, että ne alkuvaiheessa tekee näin väliä ja vääristelevän yvan, niin ne sitten toivovat, että ihmiset ja yhteisöt ja muut, niin löytyy vaan sitä puutteita. Ja sitten ne antaa aina sen mukaan tietoja, mikä ne huomaa, joku huomaa vaan, että tässä on joku ongelma. Niin tässä on nyt sitä, että yhden kommentin tuohon noin, niin sanoisin näin, että ei kannata avata kaivosta sun virheellisiä tiedolle perustettu, koska siitä näkee, mikä on lopputulos. Verelliset ja tämmöisiä näin. No, mutta tämä oli ehkä aika reilu kommentti. Kiitoksia. Mutta tässä on selvästi tullut esille, että ympäristövaikutusten arviointi on ihan humpuukia, eikö ole näin? Toinen sanoo, että on näin, niin miten se voi näin olla suuri ero tavallaan? No, mutta nyt mennäänpä taas faktoihin.
ei arviointiin, vaan faktiin. Joskus sanottiin, että ei oikeutta maassa saa, kenen sitä itse hankkii. Että se on nyt meidän itse tehtävä ja katsottava, että saadaan joku järjestys tähän asiaan. Ja musta mä arvostan tätä kommenttia, että jos kaivos on myös halukas auttamaan tässä asiassa, että katsotaan, että miten pitkällä päästään. Joo. Ja sitten meillä oli siellä pidemmällä sinne Hangaspuron suuntaan. Siellä oli seuraava tämmöinen näkin samanlainen kasvi, joka kerää metalleja. Ja nyt siellä pidemmällä niin pitoisuudet on laimentunut. Ja tämä alfa-säteilypitoisuus, niin se oli enää nelinkertaisesti se säteilyjätenormi. Ja sitten meillä on täällä tällainen analyysi, että täällä näkyy nämä tytäraineet. Et valitettava puute meillä on, että meillä sitä poloniumia ole, että se polonium on tällä hetkellä sellainen, että jos joku osaa mitata, niin keskustellaan tai tietää, mistä sitä saa, että tietysti säteilyturvakeskus on sellainen heille sitä tietoa on, että ehkä mistä saadaan, mutta tästä pystyy arvioimaan senkin määrän, sit, kun laskee kaikki muut alfat pois, mutta tämä on ehkä nyt niin kuin tuntuisi olevan niin kuin sitten semmoisen vähän saastuneen metallikaivoksen luokkaa ehkä, mutta tosiaan tämä on pieni koelouhos ja näitä vertailutietoja on aika vähän, mutta tämä niin kuin, että nämä radiumit on inhottavia aineita ja toriumit myös ja tällaisia. Että jos siellä oli raja, että 0,1 mikrogrammaa litrassa, niin jos se kasvi hajoo sinne veteen, tai jos joku eläin syö sen ja se rupeaa siellä rikastumaan, mutta meistä kukaan nyt ei varmaan vesisammaleita syö, toivon mukaan. Tämä Hangaspuro laskee Kitkajokeen tuossa käylän alapuolella ja siinä kun otettiin niitä vesinäytteitä sieltä ja sedimenttinäytteitä, niin siellä oli kalan poikasia siellä alimmalla sillalla ja sitten siellä puolessa välissä Hangaspuro Juomason louhoksen ja Kitkajoen puolesta välistä otettiin kanssa, niin tässä on kurossa on ainakin pikku kaloja. Uraanihajoamistuotteita löytyy ja myrkyllisiä uraanihajoamistuotteita löytyy tästä Kitkajokeen laskevasta purosta. Että tämä pitää ottaa huomioon. Ja sitä mitä ei ole mainittu, niin meillä on myös valokuvia ja tuosta louhoslammeista löytyneistä kuolleista kalasta. Mutta periaatteessa niin sitä ei ole kyllä tässä mainittu, mutta ole hyvä jatkoa. Saanko mä pikkasen tuolta selkeyttä yleisölle, että miten tämä Hangaspuro toimii? Pitoisuudethan Hangaspuroon tulevat nyt silloin, kun yhtiö on porannut siinä Hangaspuron alumaalueella nyt 2 vuotta. Ja ottanut veden koelohoksesta porattavan reikään. Ja reiästä vesi valuu Hangaspuroon. Tämähän se kierto nyt on ollut. Eli se on tätä just äsken mainittua saastunutta vettä, pumpannut se porareikä ja sieltä lisää saastuttanut ja ne on tullut Hangaspuroon ja pitkään. Ja sitten se toinen asia, että siinä kala on, niin siellä on Hangaslammikko, siellähän viljellään kalaa. Joo, mutta tämä oli hirveän tärkeä pointti, mitä Seppo sanoi, että tämä kairaustoiminta, mikä nyt tapahtuu täällä uraanivyöhykkeellä, uraanimalmiossa, niin se on pohjallisin riski jo se, että siellä pelkästään kairataan, mutta sitten kun ne käyttää vettä saastunutta louhoslammen vettä siinä kairauksessa niin kuin mukana, että kitkon heikentämiseksi, niin se saastuttaa lisää sitä pohjavettä siellä. Mutta on hyvä jatkuvaa. Joo, että sitten niistä kasvinäytteistä mitataan myös raskasmetalleja. Ja se voi olla, että meillä on sitten koboltin Suomen ennätys vähintään, että mä en tiedä, että kelpaisiko tämä kohta niin kuin johonkin sulatolle rikasteeksi. Että meillä saattaa olla, että jos me tätä vihreätä kaivostoimintaa vähän pidempään kehitetään, niin kohta meillä on kasvit rikastamassa sitten aineita. Että 2,5 grammaa, että tämä on niin kuin aivan käsittämätön pitoisuus ja nikkeliä oli kanssa merkittävästi ja sitten oli muita raskasmetalleja silleen niin kuin kasvinäytteisiin niin kohonneita määriä. Näitä vertailutietoja on vaikea saada, mutta
Mut normaalisti niin kun ne luokat on tota kymmenissä tai sadoissa milligrammoissa korkeintaan, niin tota, se on tota kova lukema. Mutta se oli siellä sedimentissäkin se tota suurin. Ja sitten seuraava. Joo, et sit tässä on tästä yvasta yleisesti tosiaan, että mikä on se laillisuus, että jos tota on tällaisia haitallisia aineita ja niiden pitoisuuksia esiintyy, niin tota, ensiksi niin tota, tosiaan sanotaan, että on aineita, jotka on luvanvaraisia, ja tota, siellä lukee että syöpävaaralliset aineet, eli se tarkoittaa radioaktiivisia kaikkia kemikaaleja, esimerkiksi rikastuskemikaaleja, jossa on orgaanisia kemikaaleja, jotka on syöpävaarallisia. Ja, tai muita, ja niin kuin siellä on erikseen sitten lueteltu metalleja, ja niin kuin arseeni ja kadmium on tietysti kanssa, mutta ne on erikseen mainittu, ja sitten on toistakymmentä metallia, ja tota mun mielestä tämän vesistövaarallisuuden kanssa ainakin niin tota, nämä harvinaiset maametallit niin aivan ilmeisesti on sitten myös niin tota, tässä sarjassa, että niillä ne pitää selvittää ja niillä pitää olla lupa. Ja sitten on määrätty pitoisuusrajoja, jotka on tota näihin tyypillisiin kaivosvesiin nähden niin erittäin tiukkoja, niin kuin joku nikkeli, lyijy, kadmium ja elohopea. Ja tosiaan nyt se nikkeliraja on esimerkiksi tiukkenemassa ja sillä tota, pitäisi olla vaikutusta. Ja näissä kun se raja ylitetään, niin tota, se voi olla, että sitä voi ylittää vähän, mutta silloin pitää olla sekoittumisvyöhyke. Ja käytännössä niin tämä tarkoittaa sitä, että useampi näistä, tai riippuen sitä aineesta, niin, tota, niin näitä juoksutusreitin järviä, niistä tulee sekoittumisvyöhykkeitä, ne on EU-nimissä tälleen saastuneita alueita. Ja Talvivaarassa esimerkiksi niin ne on tulkittu sillä tavalla, että ne on korvattavia alueita. Eli tota, mutta se on sitten, että mitkä ne korvaukset on, että mikä sen kesämökin arvo on, tai sen veden käytön arvo, että jos sä joudut kantamaan sinne veden, tai jos se vesi pilaa kaloja ja muuta sellaista. Ja tota, sitten on tämä on erittäin tärkeä asia. Eli tänä 2013 keväällä on tullut voimaan kaivannaisjäteasetus Suomessa. Ja mä ymmärrän sillä tavalla, että siellä sanotaan, että liukoisia pitoisuuksia ei saa tulla. Eli tota, näitä tota, säädeltyjä pitoisuuksia ja näillekin niitä pitäisi määrittää, näitä laatunormeja, niin niitä ei niistä jätteistä saa liuota ja vapautua koskaan. Ja tota, jos me ajatellaan, että meillä on tällainen rikastushiekka-allas, niin kuin josta ajan myötä sieltä se sade huuhtoo ja tota, se happamoitumisprosessi huuhtoo metalleja pois, niin melkein väistämättä niin tota, nämä normit ylittyy. Et tyypillisesti niin kuin tällaista rikastushiekoista kaikissa tunnetuissa tapauksissa ja myös sivukivikasoissa niin tota, ne pitoisuudet on sellaisia, että rajat ylittyy ja silloin tämä vanha kaivostekniikka, jossa tosiaan jätetään rikastus nämä jätteet ja tota, sitten nämä sivukivikasat sinne luontoon ja vähän peitellään ja laitetaan ehkä muovimattoa alle ja bentoniittia vaikka, että kestää vähän pidempään ennen kuin ne tulee ulos sieltä. Niin mun tulkinta tästä laista on, että ne ei nyt toimi ja tota, sellaisen esittäminen, niin tota, se niin kuin ei ehkä niin kuin ole sitten hyvä ratkaisu tämmöisessä ympäristövaikutusten arvioinnissa, jos sitten se seuraus on erittäin todennäköisesti laiton. Mutta tässä arvioinnissa niin tota, nämä jälkivaikutukset, niin tota, niitä ei ole oikeasti arvioitu. Että se on niin kuin vakava puute. Mutta jos katsotaan niin kuin Hannukaisen rautakaivoksen arviota, niin siellä tosiaan kerrotaan, että samanlainen pohjaratkaisu tässä runsasrikkisessä altaassa. Ja tota, sitten kerrotaan kolme vaihtoehtoa. Että tota, niin kuin siellä lyhyellä aikavälillä vuotaa 10%, 50% tai 100% siitä jäteaineesta niin kuin sitten luontoon. Et tota, tässä niin kuin on, ja se on sama konsultti, tämä Rambol, joka on näitä prosesseja johtanut, että tota, täällä Kuusamossa ei oltu ihan niin reiluja kuin mitä sitten tuolla Hannukaisessa kolarissa oltiin niin kuin tässä asiassa, mutta tämä niin kuin on, että tota, tämä nyt täytyy saada selvyys tähänkin asiaan sitten. Ja tota, sitten pohjavettä ei saa pilata. Ja täällä tota,
jos olette paikalla, kun konsultti tämä Jaana kertoi, että tota, ei ole pohjavesivaikutuksia. Ja hän perustelee sitä sillä, että luokitellut pohjavesialueet ovat kaukana. Niin, kaikki me tiedetään, että pohjavettä on joka paikassa. Ja oikeasti, kun kaivosta valvotaan, niin se tapahtuu sillä tavalla, että sen kaivoksen ihan viereen ympäri porataan kairareikiä. Ja niistä mitataan se pohjaveden saastuminen. Koska se pohjavesi on joka puolella ja se on rajaton ja se jatkuu. Ja se jatkuu sinne, kunnes se pohjavesialue tulee vastaan, jos ei siinä ole jotain todella isoa estettä. Mutta niin kuin se hydrologinen selvitys, että mihin suuntaan se pohjavesi virtaa ja miten jatkuu, että miten paha se vaikutus on, niin sekin täältä niin kuin hyvin suurelta osalta puuttuu. Että se on enemmänkin arvausta kuin arviota. Ja niin kuin, jos meillä on tämmöinen, jos tuotteena on louhosjärvi tai vuotava sivukivikasa tai vuotava rikastushiekkakasa, niin se on päivän selvää, että pohjavesivaikutus on. Ja ne voidaan laskea ja mallintaa niistä pitoisuuksista, joita pohjavesiin tulee. Niitä voidaan laskea ja mallintaa siitä louhosjärven pohjan pitoisuuksista, jota voidaan sitten mallintaa ja arvioida. Ja Hannukaisessa näin tehtiin. Täällä sanotaan, että ei ole vaikutusta. Ja tämä on niin kuin tällainen tosiaan, että se on aika tämmöinen mutuarvio, että musta tuntuu, että ei tämä varmaan vaikuta. Mutta silleen tosiaan, jos se tieteellisesti tehdään, niin siellä Hannukaisessa, niin se teki englantilainen konsultti, joka ei tätä suomalaista kulttuuria tuntenut, ja se vahingossa meni möläyttämään tällaisia juttuja. Okei, ja sitten on se pöly. Elikkä näille pölyaineille, niin siellä on laillisia normeja, ja sitten on suosituksia. Ja ne pitäisi mitata ja määrittää kaikki erikseen. Tämä pölyvaikutukset tässä yvassa on tehty sillä tavalla, että on otettu vähän Kittilän kaivoksen pienhiukkasmäärityksiä ja sanottu, että rajat alittuu jollain etäisyydellä. Ja se nyt on, että mitä virkaa sellaisella tiedolla on, että voi okei, että jossain etäisyydellä niin saattaa olla vähemmän pienhiukkasia, mutta mitä se on suhteessa muihin laillisiin ja turvallisuusnormeihin, niin sitä on vähän vaikeampi päätellä. Ja niitä pienhiukkasiakin on eri kokoisia ja tosiaan näissä malmeissa on eroja. Sitten me voidaan sitä Kittilän mallia katsoa ja että mitä sieltä Kittilästä muuta tiedetään. Ja se on sitten kohta. Tässä on niin kuin, joo, no nämä vesinormit on, että mennään vaan sitten. Sähän tuosta kysyä lakiluvusta, kun tuntuu, tosiaan ei tiedä, että mistä tässä on kysymys, niin kiinnostaa se hirveästi, että kun tämä juomasuo on se kaivospiiri, on tosiaan se 20 vuotta sitten, jota jo perustettiin. Niin onko kaivosyhtiö sillä saanut paremman oikeuden tavallaan, ettei tarvitse tiettyjä asioita ratkaista, niin kuin Ilpo on kertonut, että uraania ei ole tällä hetkellä tarkoitus ottaa talle. Niin onko se, tekeekö se siitä semmoisen asian, että kun ei ole tarkoitus ottaa, niin se vanha kaivospiirillä onnistuu ilman sitä tutkimattakin käytännössä? Ei taida vaikuttaa siihen. En ole niin kuin ihan kaikkia noiden lainsäädännön, mutta ei siinä niin Jari sanoo. Ei ole se teillä niin kuin semmoinen sitä tarkoitus käyttää. Se on tämä, että mihin tarvii sitten luvan ja mihin ei. Haluatko Mika kommentoida? Joo, sillä tavalla tämä, kun se oli todistettavasti faktojen pohjalta, voidaan osoittaa keskeisillä toimialojen tiedoissa, että juomasokorttia ja uraanipitoisuus, josta kaivoskirjaa luvitettiin, niin silloin sitten on ollut reilua kertoa kuusamolaisille täydeläisille alueihmisille, että se on erittäin uraania. Ja sitten kun se kaivospiiri siirtyy Outokummulta Drakonille, niin 2000-luvulla ja sitten varsinkin kun kaivoskirja jatkettiin, varsinkin 2006 uraaniasetuksen jälkeen, niin ministeriön uraaniasetuksen jälkeen, niin tämä kaivospiiri jatkoo kuulutuksessa 2007. Olisi pitänyt kuuluttaa, että siellä on sisältää uraania, kun voidaan todistaa, että ministeriö tiesi tämän, että siellä on uraania. Eli tässä on juridinen laillisuusvirhe ja tämän pohjalta että nämä kaivospiirit pitäisi purkaa tai luvittaa, kuuluttaa ja luvittaa uudestaan. Ja tämä on nyt toistunut 2011
Tukesin toimista, että he on jatkanut tuota kaivospiiriä 2010-2011, ne raukesi, oli EU voimassa, niin Tukesi ilman kuuluttamista jatkoon niitä omalla päätöksellään ilman, että ne kuulutti sen uraanilla. Ja tästä on käyty ottamassa valokuvat Tukesissa ja siellä löytyy asiakirjoista, että ne tietää, että siellä on uraania, niin ne ei ole kuuluttanut sitä uraanilla, niin että kaivospiiri jatkoon. Tämä laillisuus, niin kuin tämä kaivospiirien kuuluttamisen jatko, niin pitää juristien kanssa vielä selvittää. Mutta vähän viittaa siihen tavallaan, että vanha kaivospiiri antaa tässä niin kuin eri oikeuden tavallaan. Kaivosyhtiö yrittää juristien kanssa sitä, mutta sitten meidän pitää juristien kanssa, niin se kaataa nämä epäselvät ruvitukset ja kuulutuksen kautta. Ja sitten siinä on rikottu myös, kun Suomi on ratifioinut Aarhusin sopimuksen, mikä on ihmisten oikeus saada kaikki olennainen tieto ympäristöön, merkittävästi ympäristöön liittyvissä hankkeissa, kuten kaivoshankkeet, niin Suomi on ratifioinut sen ja hyväksynyt myös eduskunnassa, niin tämä olennainen tieto pitää antaa ihmisten pyytämättäkin. Virkamiesten pitää varmistaa, että ihmisillä on tiedossa kaikki olennainen tieto. Ja tässä voidaan osoittaa, että tämä olennainen tietoa ei ole kerrottu kuusamolaisille, että täällä on kaivospiirissä niin merkittävät määrät uraania, huippupitoisuuksia uraania. Mutta ole hyvä. Tähän haluaisin vielä semmoisen muistutuksen kaikille, että viranomaiseen ei valitettavasti pysty luottamaan. Jos heitä taustoja rupeaa tutkimaan, niin melkein poikkeuksetta löytyy työyhteys kaivosteollisuuteen. Esimerkiksi Tukin edellinen toimitusjohtaja tai päällikkö siirtyi suoraan kaivosteollisuuden palkkaleippiin sen jälkeen, kun lopetti homman. Et siinä on niin se viranomainen. Tukilaaksonen siirtyy Rosatomiin, joka ajaa nyt hyvä joutuvaa, mutta ole hyvä nyt Natunen. Eli tässä on näitä vesinormeja, että tosiaan nikkeli siellä vesistössä, niin se pitoisuus ei saisi olla 21, se menee 4, ja sinne tulee maksiminormi, että siinä vuototilanteessakaan se ei saa olla 34 yli. Ja sitten lyijy on 7,5 ja se tippuu 1,2. Me ollaan lyijyäkin mitattu, että sitäkin välillä näkyy, ja jos on hapanvuoto, niin ehkä se sitten on vielä runsaampi. Kadmium on tiukimpia normeja, se on paha aine, ja tästä pitäisi olla erittäin tarkka taustaselvitys, ja mä en ole sellaista nähnyt. Ja elohope on sellainen, että se voi tulla välillisesti sen sulfaattipäästön myötä, jos tulee sulfaattikertymiä vesistöön. Sitä ei tarvitse välttämättä päästää, kun siellä syvänteessä niin pelkistyy rikkivedyksi, ja siinä samassa prosessissa syntyy sitten metyylielohopeeta, joka rikastuu nopeasti kaloihin. Et se tunnetaan se prosessi esimerkiksi Talvivaaran yhteydessä, ja minusta siinä on todisteita, että siellä on elohopeepitoisuudet kohonneet jonkun verran. Tai näyttäisi, että se on menossa siihen suuntaan. Ja sitten seuraava. Tässä on tällaisia, tosiaan tästä puhuttiin jo, että nämä pitoisuudet, että mihin ne perustetaan. Oikeasti sitten pitäisi olla oikeaan prosessiin perustuvat tiedot, niin sitten pystyttäisiin paremmin arvioimaan. Tämä hulevede-termi, mitä kaivosyhtiö täällä käyrässäkin ja valtuussalissa pokkana sanoo hulevesiä, puhuu. Sillä, että nämä kuivatusvedet, niin tosiaan siinä oli oriveden esimerkkejä, että siellä jotkut aineet niissä kuivatusvesissä voi olla paljon korkeampia kuin mitä siinä varsinaisessa prosessivedessä. Ja esimerkiksi siellä Raahessa sanottiin, että ei ole uraania missään, niin se sitten havaittiin, että siinä vesivarastossa oli uraania ja sitä oli ensin 10 mikrogrammaa. Ja sitten kun koitettiin päästä vesistä eroon ja sanottiin, että mutta lasketaan ne kuivatusvedet, kun se on puhdasta sadevettä, joka on vaan louhokseen satanut, että siinähän ei ole kauheasti mitään, niin se uraani oli siellä, että se oli 100-200 mikrogrammaa litrassa heti kun se kaivos oli aloittanut. Eli niin kuin oikeasti, niin nämä on vakavia asioita ja ne orivedet, kuivatusvedet, niin ne on todella, todella kovaa kamaa, vaikka niitä leikisti sitten emäksillä saostetaan silleen, että puolet saostetaan. Että se on kanssa täysin moraalitonta toimintaa, että siellä surutta niin kuin lasketaan merkittäviä määriä jätteitä luontoon ja monta vuotta on laskettu tietoisena siitä, että se on väärin.
Ja tosiaan sivukivikasoista, niin siellä on elyjohtajien tekemä opas, jossa sanotaan, että milligrammoja per litra, kun nämä raja-arvot on mikrogrammoja, niin tyypillisesti vuotaa. Ja jos jostain vuotaa vähemmän, niin se silti niin kuin erittäin todennäköisesti ylittää ne raja-arvot. Ja tosiaan sen louhoksen perusteella, niin nämä tulokset tässä YVAn perusteena oli vähän erilaisia. Ja tosiaan, mieluummin, tai niin kuin, että tästä oli tässä niin kuin arvio, niin kuin, että jos tiedemies tekee arvion, niin se tekee sen jollain rationaalisella pohjalla. Mutta nämä konsultit, niin nämä tekee minun mielestäni enemmän niin kuin arvauksia niin kuin sen mukaan, mikä niin kuin näyttää sitten asiakkaalle edullisemmalta. Ja tästä tulee esimerkkejä vielä. Joo. Ja sitten tosiaan tämä rikkipitoinen rikastushiekka, sitä nyt on kuitenkin keskusteltu ja tästä voidaan mennä eteenpäin, että se on pahaa ainetta ja siellä niin kuin arseeni voi rikastua ja missään tapauksessa, tai niin kuin Raahessa ainakaan sitä rikkipitoista rikastushiekan vettä, niin sitä ei saa laittaa mihinkään, että erittäin todennäköisesti niin se, siellä on merkittäviä pitoisuuksia ja Se pitäisi olla niin kuin kaikkein pahinta vettä, mitä pystyy tekemään. Sitten tosiaan siellä myös niin tässä prosessissa kumuloituu nämä Inkon tuotteet, niin kuin on keskusteltu. Sitten se suunnitelma vielä, että se runsasrikkisen hiekan vettä laitetaan siihen matalarikkiseen, niin se tarkoittaa sitä, että sitten se puhtaampi rikastushiekka saastutetaan ja se on siinä vetenä, että kun se jätetään jätealueeksi, niin se huuhtoutuu sieltä sitten ne arseenit ja muut haitalliset aineet. Ja sen lisäksi, jo siinä käytön aikana, jos se on tällainen pohjustamaton allas, niin kuin ehdotettiin, sitten se väkevä vesi, myrkyllinen vesi suotuu siitä ali ja siellä on ne pohjoslammet ja mitä näitä oli lähteitä sitten ja muuta, että se ei voi kuulosta kauhean kivalta. Ja joko päästään eteenpäin. Niin tässä on näitä luvanvaraisia aineita, tosiaan niitä on paljon ja kaikki pitää selvittää ja sen lisäksi on syöpävaaralliset ja vesistölle vaaralliset ja perimälle vaaralliset aineet. Nämä hyvät on tyypillisesti hyvin kapeita. Niitä on sitten eri mallisia, mutta me ollaan useita sellaisia aineita mitattu, mitä ei hyvässä näy. Ja sitten seuraava. Joo. Tässä on lisää näistä luonvaraisia aineista. Et tosiaan ne syaniidit, niin kaikki syaniidit, ei pelkästään se haihtuva syaniidi, joni vaan myös ne kompleksit, kokonaissyaniidi, kaikki pitää mitata ja määrittää ja niiden vaikutukset. Fluoridi on sellainen, että sitä se on luvanvarainen ja tosiaan sitten nämä mainittiin, että syöpävaarallisia, vesistölle vaarallisia ja radioaktiivisia ja seuraavat. Ja tosiaan niin kuin sitten näillä on tunnetaan haitallisia pitoisuuksia ja tässä tämä konsultti oli aika hyvä. Siinä oli yritystä, että siinä oli oikein suuntaan niitä arvoja, mutta sitten olisi voinut käyttää esimerkiksi niitä EU-uusia arvoja, niin olisi vielä ollut parempi. Mutta kun lähtötiedot on väärin, niin se ei kauheasti auta tai hankalia tai epäluotettavia, mutta mennään eteenpäin. Täällä on sitten näitä tietoja, mistä noita saa ja eteenpäin. Katsotaan pöytäpöly vielä. Pölyä sitä tulee kaivoksilla ja täällä esitetään, että se yleensä kaivoksissa esitetään, että se tippuu siinä kaivoksen rajalla tai ehtii sen jälkeen alas ja sen jälkeen ei ole mitään vaikutusta. Mutta sitten on tällaisia Metlan tutkimuksia, joissa näkyy, että se leviää pidemmälle jopa kymmeniä kilometriä. Jos Metlan kartasta katsoo Kupari ja Nikkeli, niin Talvivaaran ympärillä on semmoinen 50 kilometrin vyöhyke. Ja sitten Kemin kromikaivos näkyy ja Kittilän arseeni näkyy ja siihen tullaan kohta ja sitten on tosiaan työsuojelu ja muita normeja ja mennään eteenpäin. Tosiaan tämä Rambol käyttää viitteenä osaa Kittilän tienoista ja sanoo sen perusteella, että kun Kittilässä on alitettu joku raja-arvo, niin pienhiukkasista tämä asia on kunnossa. Ja sitten siellä on väite, että arvioidaanpa tästä, että pöly putoaa 200-300 metrin päähän. Kun se on niin painavaa, kun siinä on metallia mukana.
Ja tota, Kittilän tota, tarkkailussa niin tota, siellä on julkaistu tällainen 2012 tarkkailu, jossa sammalissa havaitaan niin kuin selkeitä arseenin ja metallien kohomisia 5 kilometrin päässä. Että tässä niin kuin se konsultti, joka väitti, että hän tuntee Kittilän ja hän tietää tämän asian, ja se on näin, ja tota, hänellä täytyy olla se paperi, jossa lukee, että menee muuten 5 kilometrin päähän. Ainakin. Ja tosiaan Metlan kartassa, kun se, ne pienimmät hiukkaset leijailee pidemmälle, niin ei siinä mitään rajaa ole. Et tosiaan, että sen, miten pidemmän se prosessi jatkuu ja mitä enemmän sitä ainetta laitetaan taivaalle, niin tota, sitä pidemmällä se kertyminen näkyy. Ja sitten tulee näitä kuvia vissiin. Niin tässä on tosiaan sitten tämä, että mitä se pöly vaikuttaa, että se menee jäkälään. Ja tota, sitten porot syö jäkälää ja sitten tunnetaan, että miten on radioaktiivisilla aineilla niin kuin näistä ydinkokeista porot saastunut ja Tsernobylin keessyvistä. Vaikka Pohjois-Suomeen tuli hyvin pieni laskelma, niin tota, ne jäkälät imasi sen aineen ja sitten se meni poroihin. Ja tota, siitä on tota, hyviä tutkimuksia, että ne on ne annokset, että Kanadassa, Karibussa, joka on hyvin sama kuin poro, niin siellä voi saada millisiiverttiä annoksia sellaisia, että se vaikuttaa syöpäriskiin, niin kuin jos tota syö tota poronmaksaa tai munuaista tai jos käyttää niin kuin 100 grammaa lihaa päivässä. Tai, et tällaista tutkimusta on ja mulla on siitä kanssa slaideja. Ja tota, sitten niin tota, sienin kertyminen, että on kaivosmalli, jossa on paljon raskasmatella ja sienissä. Luikonlahdessa on tota, no se on aika lähellä sitä kaivosta vielä, ja tota, että näitä pitää selvittää, ja tosiaan siellä on sitten radioaktiiviset aineet kanssa täällä tässä tapauksessa. Ja tota, Talvivaaran ympäristössä on metsien harsuutumista mitattu, ja siinäkin on nämä pölyt, että miten ne tukkii näitä neulasten huokosia. Ja tota, sitten on tämä ilmalaskeumasta seuraava vesistöpäästö, että jos talvella hankeen sataa sitten tota, kilogrammoja hehtaarille tai satoja grammoja hehtaarille, niin tota, siitä tulee tietty laskeuma ja niitä voi valuma-alueiden kautta arvioida ja seuraa. Joo, eli tässä on nyt tämä, tota, että tota, musta... Dragonin Yvaska, eli tota, mitä Rambol kertoo sitten tota kuusamolaisille. Sivulta 16, että tota, ensin sanotaan, että pölyvaikutukset rajoittuvat pääasiassa kaivospiirin alueella ja epäedullisissa sääolosuhteissa tilapäisten viihtyvyyshaittojen esiintyminen lähimpien loma-asuntojen ja rakennusten alueella on mahdollista. Ja, tota, sitten, ja Kuusamon kaivoksen pölypäästöjen laskeumalle on käytetty, siinä kerrotaan, että paljon laskeumaa tulee ja tota, sitten kerrotaan, mihin se tulee. Laskeuma edustaa avolouhoksen ja murskaamon lähiympäristössä 200-300 metrin säteillä esiintyvää laskennallista enimmäiskuormitusta. Mineraaliainesperäisen, kallioperän metallia sisältävän pölyn suuren tiheyden vuoksi päästöjä ei arvioida kulkeutuvan tätä kauemmas. Tämä on aika absoluuttinen arvio, että tässä tota Rambol sanoo ja kaivos sanoo, että ei mene 200-300 metriä pidemmälle ja täällä niin kuin jokainen maalaisjärjellä tietää, että, ja niin kuin pitäisi myös kaivosihmisten tietää, että tämä on ihmisten pilkkaamista, niin kuin todella. Tähän semmoinen kommentti kanssa, että tuota, kun tuolla ylätilaisuudessa ei voi sanoa, työkoneiden ja kaivosalueen käyttämä polttoöljymäärä on 3,5 miljoonaa litraa vuodessa. Ja se kun suhteutetaan 2,5 tuhannen omakotitalon käyttämään polttoon, 1400 talot pannaan tuohon polttamaan polttoöljyä, joka tulee pölynä savuna meille ilmaan. Eikö ole aika jännä juttu? Se on, että jos ajatellaan tätä energian käyttöä, että sulla on muutama gramma kultaa siinä tonnissa sitä kalliota, sä jauhat sen pulveriksi ja tota, sitten liuotat kemikaaleille ja ne tuotto kuluttaa luontoon, niin siinä on sillä kullalla on hintaa. Ja se on sitten, että onko se sen arvosta ja niiden jätteiden ja muun. Että se on tällainen moraalinenkin kysymys. Tässä on nyt kaivoksen väite tästä pölystä. Ja tota, niin kun tota, musta tämä ei ole ollenkaan kunniallista,
Ja tota, se, joka on tämän tehnyt, niin tosiaan hän on perehtynyt Kittilään ja seuraavaksi tulee Kittilän kuvia toivottavasti. Joo. Eli tota, tässä on sitten totuus Kittilästä. Mitattu totuus Kittilästä niin kuin arseenin suhteen, joka on syöpävaarallinen ja vakava aine. Ja tota, täällä niin kuin johtopäätöksenä konsultti, joka on kaivoksen puolella ja edustaja sanoo, saman näytteiden arseenin pitoisuudet olivat nousseet edellisen tutkimuksen verrattuna juurikin 5 kilometrin säteellä kaivokset alueella. Ja tota, esimerkiksi suurkuusikon näytealueella saman arseenipitoisuus oli lähes 3-kertaistunut. Myös keskiarvo saman näytteessä oli noussut huomattavasti 1,6 mg kilosta 6,7. Ja tosiaan tässä näkyy tällainen etäisyysgradientti, että tota, tässä on kaivos ja sitten tota, matka kasvaa, täällä on 5 kilometriä ja täällä on tällaisia huippuja. Että se on sitten, että miten hyvin nämä pittauspisteet on sijoitettu, kun tämä vähän hyppii ja jos teillä on joku vaaran huippu, johon se ei niin helposti tule. Niin. Mut tota, niin kun tässä niin kun, et tota, kumpi teistä on totta? 200-300 metriä vai 5 kilometriä? Niin, tämä on, niin kun, tää on niin kun virallinen valvontatieto ja tota, niin kun se et tota, on myös täällä Kuusamon kaivossa. Niin et tota, ja niin kun tota, tässä olisi mielenkiintoista mitata myös täältä läheltä niin kun sitten tota, myös näitä sammaleita, että ehkä siitä vanhasta louhuksesta jo pystyisi päättelemään, että tota, onko se jo tota, rukalla niin tota, noussut pitoisuudet. Että se käy vielä säkkillä kyljessä. Niin et mahdollisesti, vaikka se on hyvin pieni louhus, niin tota, se voisi olla, että jonkinlaisia viitteitä voitaisiin saada. Ja rukalla taas sitten rukaa sivakka harjoja merastuksen ja hoitajaisen valtaukset ja sinne suunniteltu avoluus, niin se on 1,5 kilometriä sitä rukan kouluton, mutta sitten pari 2-3 kilometriä rukan matkailukeskuksesta. Ja sen, mikä tässä on tosiaan huolestuttavaa, että tosiaan tämä sininen viiva on 2009. Kaivos oli just aloittanut ja sen pitoisuus, se sai siinä lähellä niin 10 milligrammaa, että se on sen luonnontausta niin kuin joku tota, kymmeniä kertoja ja tota, sitten pienempää nousua siinä lähellä. Ja sitten tosiaan nämä on 3-kertaistunut. Ja tota, 3 vuodessa, tota, niin kun, tämä Kittilän tilanne niin kun tämän pölylaskeuman kanssa, niin tota, se ei lupaa hyvää, jos tota, ei saada kuriin. Että tota, siinä niin kun voi miettiä tämän yhtiön, jos olette osakkeenomistaja ja muuta tai tota, on intressejä, niin tota, tämä minusta on tota, ja ympäristön kannalta ja tota, ehkä myös Levin matkailun kannalta, että jos ne tietäis ne tota, matkailijat, että no, se ei ehkä tuule niin hyvin sinne päin, että tota, se ei ole sillä tavalla tuulen alla, niin kuin täällä ehkä sitten ollaan. Ja seuraava kuva. Et tässä on sitten kromi ja täällä tämä pitoisuusnousu on vielä paljon dramaattisempi. Et täällä niin kun on ehkä sitten 5-kertainen nousu ainakin osassa pisteessä. Et ehkä siellä on sitten se prosessi tai malmin koostumus muuttunut, että menikö he maan alle tai mitä siellä tapahtui. Mutta tota, niin kun, ja tässä niin kun se voi myös olla, että se aine, joka siellä leijailee, niin se on vähän kevyempää. Että tota, tässä niin tota, se laskee hitaammin. Ja tosiaan, niin tota, sitten on nämä metsäntutkimuslaitoksen kartat, ja onko se sitten seuraava kuva, jossa näkyy sitten tota... Ai, tässä oli tämä porojuttu välissä, ja mä kerroin jo, että ne kertyy poroon, ja jäkälä imasee samalla tavalla kuin... Ja tota, sitten näitä on mitattu niin kuin poroon vastaavasta karibuelämästä ja eläimestä, ja nämä tota, on pekkerelle ja kilossa tässä, että tota siellä tulee sitten, että se on vähän niin kuin se näkin sammalle, että sinne tota menee näitä tytäraineita ja sitten siinä seuraavassa oli ehkä se annosjakauma. Joo, eli tässä on aikuinen. Ja aikuinen syö 100 grammaa tätä karibua sitten päivässä. Ja tota, tässä on sitten, että mikä näiden vaikutus on niin tota, tämä polonium on tässä nyt suurin ja sitten tota siellä on tota sitten näitä muita aineita ja tota vähän on kesiumia, että vähän on ydinkoetta tai Tsernobylia vielä kanssa siinä jäkälässä siellä puolella maailmaa myös. Ja tota...
jos mä sanon vielä. Sen yksikkö vaan, että tosiaan, että nämä on millisiivertejä. Että yksi millisiivertti, niin se on taustasäteilyluokka, ja säteilytyönnykeskus sanoo, että sehän on ihan, kun se on samanlainen kuin se on taustasäteily, niin ei siinä ole mitään hätää. Mutta käytännössä, että jos taustasäteilyyn lisätään samanlainen komponentti, niin siitä tulee syöpää, että sillä ei ole rajaa sillä syöpävaikutuksella. Sitä on sitten, voidaan tutkia, että se riski kasvaa ja se niin kuin että sallitaanko se, että se saa kasvaa, että esimerkiksi niin kuin ydinvoimalalle Suomessa sallitaan 0,1 siiverttiä, niin kuin millisiiverttiä niin kuin lähimmän altistuneen ihmisen annokseksi, tässä sitten erilaisilla ruokavalioilla niin päästään yhteen siiverttiin tai melkein kahteen siiverttiin. Ja siellä on aikuinen 100 grammaa lihaa, aikuinen yksi maksa vuodessa, aikuinen 10 munuaista vuodessa, ja sitten on tämä, että syö niitä kaikkia, ja sitten siellä on yksivuotias lapsi, joka syö 10 grammaa lihaa päivässä. Mutta jos se lapsi söisi sen maksan tai munuaisen, niin sitten se olisi paljon huolestuttavampi tilanne. Tässä sanottiin torstaina, että se ei tässä Jumsulla ei vaikuta niin kuin poro-ottaa. Näin sanottiin, muualla voi vaikuttaa. Ei, kun päinvastoin, että kaivosyhtiö väitti, että ei vaikuttaisi, mutta paikallisen paliskunnan lausunnossa, niin sehän vie juuri heidän keskeisen siellä se väite oli. Niin ajattelin, että se pitää olla niin kuin 5 kilometriä sade siinä, että se aita pitää tehdä, että varmasti ei poro pääse. Siihen pitää tietenkin käydä kyläkisyksessä, mutta ainakin poro. Poro on tärkeä. Onko se pidempään sitten tuulen suuntaan? Niin, voisi olla. Niin, voisi olla. Ja se tosiaan se ei pääty siihen 5 kilometriin sitten, kun se jatkuu pidempään. Joo, kelataan. Kaloihin rikastuu, ja se on tunnettu säteilyturvakeskus, että monikymmenkertaisia, jopa 100-kertaisia rikastumisia. Ahven, särki ja hauki ja seurahtama. Ja sitten jos niitä syö, niin sieltä voi taas millisiiverttiä. Täällä oli joku, joka söi satoja kiloja haukia, ja se siitä seuraisi jotain, että haukia ja sitten pahasti saastunut, niin siitä ja marjoihin kertyy näitä tytäraineita, ja se voi tulla siitä pölystä, ja kelaappa sitten. Tämä on nyt säteilyturvakeskus, että mikä se millisiivertti on, että ne sanoo, että 50 syöpäkuolemaa saa siitä millisiivertistä, niin kuin 100 000 populaatio. Sitten on niin kuin tosiaan, että tämä on nyt kuolema. Mut tiedättekö, kun kaikki ihmiset ei kuole siihen syöpään, mutta se voi olla jollekin haitta, että siihen sairastuukin. Se itse asiassa, että jos haluttaisiin tietää, mennään seuraavaan, että mitä se sairastuminen sitten on. Tosiaan tämä tukki sanoo näin, että 1 millisiivertti on tollainen riski. Mutta sitten jos tarkastellaan Tšernobylin jäämiä ja Ruotsissa, niin siellä se on 0,1 000 10 vuoden aikana sairastuu. Ja tämä on nyt sairastuvuus, kun tämä on kuolleisuus. Minusta olisi reilua sanoa ihmisille, että mikä se sairastumisriski on. Mutta säteilyturvakeskukselle niin syöpäsairastuminen se ei ole haitta, ainakaan niin kuin ydinvoimakäsittelyssä. Että se on ihan joku mitätön juttu. Tässä on Talvivaaran nikkeli ja kupari. Mutta se on samanlainen, eli tuolla näkyy Talvivaara tuommoisena länttinä, ja sitten täällä näkyy, se on vähän isompi alue, ja Talvivaara aloitti vasta tuossa 2009, että se oli aika nopeasti on, ja siellä näkyy Harjavalta, jossa käsitellään Talvivaaran metalleja, ja sitten näkyy vanhoja kaivoksia, jotka menee kiinni, ja sitten se luonto puhdistuu, tällainen pölyvaikutus voi olla. Mutta ehkä tässä on puhuttu. Joo. Kiitoksia. Kiitoksia. Ainakin sitten me vastaan
aikana niitä tulee hyvä. Mulla olisi kysymys, en tiedä kuka vastaa, mutta joku. Eli hyvän mukaan niin räjähdysaineen raaka-aine on ammonium nitraatti. Missä käsittääkseni nitraatti on nopeaksi. Onko täällä joku, joka osaisi kirjoittaa reaktioyhtälöä, mitä tämä räjähdys tapahtuu? Tämä on ollut kiinnostumatta siitä, että kuinka paljon typpeä sitä pääsee, niin se riippuu ensinnäkin oleellisesti siitä, mitä typpeä. Eli alkuainetyppeä on ilmasta ennestäänkin 78%, josta pelkistyy alkuaineeksi, sillä ei ole merkitystä, mutta toisaalta nitriitti, nitraatti ja ammoniumtyyppi on niitä vesille pahimpia typpejä. Näkisin mielelläni se reaktioyhtälö ja sitten tietoa siitä, että kun se lähinnä pyörähtää taivaan tuuliin niin sanoakseni, niin kuinka laajalle alueelle se suunnilleen laskeutuu. Onko siellä käytännön merkitystä, sillä tuo kaukolaskelmahan tuo suuria määriä suhteja joka tapauksessa. Saisiko joku tästä osaa tietoa ja tiedota tästä reaktioyhtälöä? Me ei nyt ruveta piirtämään reaktioyhtälöä, ei onnistu, mutta typpi on kaivoksilla ongelma ja se rehevöittää vesiä, että Pahtavaarassa niin räjähdysainetyppi aiheutti näiden altaiden sinileväkasvuston ja sen takia me ei pysty kierrättämään niiden vesiä, koska se on työterveysongelma, että siellä luomuksessa niin ne työläiset ei pysty hengittämään sitä sinilevää. Siinä on myös asbestia, että se on sitten toinen riskiaine, jota ei ole kauhean hyvin. Haluatko sanoa sitä, kun siinä on tämä kun nitraatti on hapet, joka luovuttaa happea, niin kuinka paljon se sitä luovuttaa? Ei ole tuloksena nyt nitraattia vai alkuainetyyppejä tai molempia tai missä suhteessa? Mä arvaisin, että mikään reaktio on täydellinen, jos se pöllähtää siinä taivaan tuuliin se räjähdysaine, niin siitä jää aina jotain reagoimatta, että se sitten riippuu niistä olosuhteista. Mutta se ammonium, niin se on kaloille myrkyllistä, niin kuin, että 100 mikrogrammaa, että kun näet niin tyyppiaineet, että puhutaan milligrammoista, niin 100 mikrogrammaa tai muutama 100 mikrogrammaa, että jos on tämmöistä emäksistä kaivosvettä, että jos se pH sattuu olemaan korkea, niin kaivoksille annetaan lupaa laskea pH 8 tai pH 9, niin sellainen vesi, niin se voi, jos siinä on ammoniumtyyppejä, niin se tappaa kaloja. Joo, tässä se. Osaako Ilpo Mäkinen sanoa sen reaktion? Testiä osaa sanoa reaktioyhtälöä, mutta räjähdysaineet on mennyt tuosta anfosta, tai tästä niin käytetään nykyään emussiota, josta on niin kyllä liukeneminen näin, niin just tämän takia, että kaivosyhtiö on melkein 100% käyttämään emussiota, mistä liukeminen on paljon pienempää. Se on niin kuin se. Tämä on ongelma. Laitamme selitettäviin asioiden listalle. Mutta nyt, niin onko vielä ole hyvä kysymys? Onko pelloille sitten tulossa se laskelmia? Pelloille, alueen pelloille. Tässä on peltoja ihan vieressä. Se on se säilörevuoro. Ja se sataa joka paikkaan samalla tavalla. Mistä pitää tutkimuksia? Aineet rikastuu eri tavalla kasveihin, että mahdollisesti se voi olla se arseeni on yksi, josta kannattaa olla huolestunut ja sitten täytyis erikseen katsoa, että mitä muita siellä kasvipuolella on ja nämä radioaktiiviset aineet ja ne harvinaiset maametallit, niin ne menee kasveihin, että sitä on kiinalaisilla ihmiskokeita, se 5 kilometriä vähintään. No, sillä tavalla voin kertoa, että limousiinin matkailu ja erityisesti maatalousalueita niin Ranskassa, niin Ranskan näiden valtioyhtiöiden toteuttamat uraanikaivokset, niin siellä on saastuttaneet alueen peltoja, missä on lehmiä. Ja se on mitattu näiden pölypäästöjen ja sitten johdosta niin näitä laskeumia radioaktiivista hajoamisaineista, näistä myrkyllisistä ja radioaktiivisista tyttäristä näkymättömistä aineista on niitä mittaustuloksia. Ja sitten on myös niistä pellolla olevista puroista niin on saatu niin näytteitä. Ja sitten siellä kaivosalueen alapuolisilta puroista ja järvistä on mitattu tuloksia. Ja siitä löytyy netistäkin tämmöinen Ranskan TV
TV-dokumentti, joka tuli parhaaseen katselun aikaan Ranskan TV:ssä, niin ne videoklipit on joku laittanut nettiin ja suomentanut se ranskakieliset, niin ne löytyy YouTubesta se koko dokumentti. Ja siellä käsitellään sen alueen kylien ja maatalousalueen ja matkailualueen, kuinka ne on joutunut haasteellisen tilanteeseen näistä laskeumista, ja sitten kuinka ne on saastunut pohjavesiä se kaivoshanke, tai ne on lukuiset eri kaivoshankkeet. Ja sitten siellä on myös käytetty tätä, mitä ei tässä ole vielä käsitetty, niin tässä Yvassahan sanotaan, että kaivosyhtiö aikoo käyttää tätä sivukiviä ja murskeita ja jätekiviä, niin tämän kaivoshankkeen teihin, pohjarakenteisiin ja muualle, niin siellä on juuri tehty näin, että sitä radioaktiivista säteilevää kiveä on levitetty parkkipaikkojen pohjiin, annettu maanviljelijöiden kivinavettojen seiniin ja muihin, niin, niin se säteilevät aineet sitten näkymättä, kun ne ihmiset ovat hyvää mursketta tai pohjarakennetta, niin se on sillä tavalla levittäytynyt paljon laajemmalle nämä haitalliset aineet. Eli tämä ja kaivosyhtiö tässä YVA-raportissa sanoo, että he aikoo käyttää näitä sivukiviä ja mursketta niin näihin teihin ja muihin rakenteisiin. Mutta,